Mitä oli? Kuralk. Hehe, pank bed. Saak, mutta... Mulla vielä lasku one night. Tämä on good. Okay.
tudo isso mesmo. Na, die geracht da. 2:15 und die Lüge. 3:00. 3? Aha. Se haga algo, ¿no? No, no creo. Esa niña se la cata, no creo. Kyllä hyvä makkoa, niin mä yeah. Nän on tuminen hat siitä mä olin, tri? Jää. Ikun liian juk, ettei ei löytä. Mä. Jää, saa mä olin. Imak me? Wow, it's very clear. Not yet. Oops. Himalin mieli tuolla jutuoli rannuk. Pihatiivu avunia tappaani alu, tauni alu, tii himahangi tuolme. Tämä on sikin tuolla, muun aattu kuttu mongelima. Himalin mitä kuin jukut. Puijia alu, niin sitä mani. Tämä kun kaimit sitä maani rataa. Maani, sitä maalu kai. Se four? Five. Five. Ato, sehän niin mitä ollaan kisä. Ile. Juolu jaksu tingit suti. Hasikin on kukin jatsu. Tini vaktu. Friday morning in kastin alikta. Ja vini muu halalkama. Saali mu kiitä.